morjesta. Se on suurleuka täällä ja tällä kertaa sikaritestissä on tämän näköinen tuote. Se näkyy vielä huonosti. Tämä on Drew Estate, Herrera Estel Norteño Grande Robusto. Robusto Grande. Mahtavan kokoinen, mahtavan näköinen, mitä nyt katsotaan lähemmin. Se tuli sellofaanissa, mutta kun se poistettiin, sieltä löytyi hienon näköinen sikari. Tosin hieman rupuinen ja varsin kulmikas tai tämmöinen littana pölli. Mahtavan näköinen silti. Huolimatta vähän karskeista ulkomuodosta. Tämä on erittäin tämmöinen, voisiko no kooriin tuntuva ronskin näköinen, just sellainen oikein rehellinen konstailematon sikari. Nyt on tietysti pieni hankaluus se, että tämä on näinkin littana, että sopiiko tämä pora tähän päähän. Koska tämän poran halkaisija lähestulkoon sama kuin tämän sikarin leveys ohkaisimmasta kohdasta. Mutta kyllä se vain sinne uppoaa. Tämä on sellainen sikari, mistä mulla ei ole minkäännäköistä hajua eikä kokemusta. Hajua me tosin saadaan ihan kohta, kokemusta vähän myöhemmin. Ja siksi onkin hyvin mielenkiintoinen testata uutta sikaria. Tosin Drew Estatein tuotanto on jossakin määrin tuttu. Mutta taas se sama virsi, että mun mielestä niin kuin tämäkin kyseinen muukalainen. Otetaan nyt vaikka kuubalaisista Partagas D4 Cohiba Robusto. Romeo Julieta. Romeo numero 1. Ihan mitä tahansa tällaista, hyvin yksinkertaiset nimet. Niin tämmönen Drew Estate, Herrera Esteli, Norteño, Robusto, Grande. Aivan siis älyttömän pitkä nimi tällaiselle sikarille. Mitä sillä ajetaan takaa? Siis miksi täytyy olla tämmönen ratkaisu? En tiedä. Mutta lähdetäänpä testaamaan, onko tästä mihinkään. Ja nyt kun se on porattu, periaatteessa voitaisiin jo maistaa kylmänä ja samalla todeta veto, mutta haistetaan, niin saadaan hajua, minkälainen sikari tää on. Erittäin hyvä. Tosin siinä on pieni vivahde aalto pahvia, joka on mun mielestä aika tyypillinen muukalaisissa noin ylipäätään. Mutta muuten varsin tyypillinen. Sanotaan näitä nicaraguolaistuoksu, koska no mulla on sellainen kokemus, että nicaraguolaiset sikarit voi olla vähän vahvoja. Toivottavasti tämä on vahva, koska pidän vahvoista. Mutta vahva ei ole sama asia kuin pahanmakunen. Ja jos joku tarkka katsoja jo huomasi, jätin tällä kertaa kokeilematta vedon sekä kylmän aromin, koska nyt lähdetään suoraan asiaan. Jos on kylmää aromia, makua, niin sehän periaatteessa kertoo siitä, että sikari maistuu joltakin. Toisaalta minä pystyn selvittämään sen maun ihan polttamalla sit sikaria. Ja juuri totesin, että se myös vetää hyvin. Sikari kun on huulessa ja puhaltelee savua pois tuosta molemmin puolin suuta, niin se on melkein kuin höyryveturin hikiventtiili, joka siis merkitsee kuuman höyryn ja veden sekoituksen poistamista sylinteristä. Joka taas tässä tapauksessa tarkoittaa sitä, että hyvät savut lähtee. Veto on siis kohdalla. Maussa on ensi alkuun aavistus pikkusikaria paperiin käärittynä. Toissijaisena tulee halvemmasta vähän huonolaatuisesta tupakasta tehty sikari, mutta sitten kaiken kaikkiaan kokonaisuuden kruuna kuitenkin ihan rehti konstailematon nicaraguolainen sikari. Melko maukas. Edelleen sellainen pieni kirpsakka pikkusikarimaisuus, joka selvästi tuntuu jo nyt pyöristyvän. Pyöristyvän kohti mitä? Se on vielä kysymys. Maku avautuu kyllä hiljalleen. Koko luokka on ainakin hyvä. Mukavan paksu. Paksu eli suuri volyyminen sikari. Kokoaa maut mukavasti tuo kielellä ja suuhun. Kunhan se maku vaan olisi hyvä. Ja tää on melko lupaava. Kyllä tää tästä lähtee. Vielä ei kuitenkaan ole mitään selkeitä eroteltavia makuja.
kaurakeksiä tuli nyt. Mutta oikeastaan tyypilliset sikarin maut puuttuu. Kaffe, ehkä tee, jota ei ole nyt, mutta joskus on monessakin sikarissa. Ja suklaiset aromit on poissa. Sen sijaan on vähän sellainen raikkaampi, mutta samalla synkempi syksyinen merenpohja. Suomenlahden rannalta, ettei ihan hirveästi suolaa kuitenkaan. Mutta tästä on hyvä jatkaa ja katsotaan, kun sikari etenee ja palaillaan tuossa vaikka puolivälissä viimeistään. Kovin on pimeä tämä syksyinen maisema, mutta Dry Estatein Herrera Esteli on hyvän makuinen pölli. Tämä on varmaan taas kerran pitkästä aikaa niitä muukalaisia, jotka aivan täysin ei jää mieleeni, mutta tällä hetkellä tässä tilanteessa maistuu todella hyvältä. Tämä ei ole hirveän voimakas sikari, joten sen puolesta voisi suositella jopa aloittelijoille. Alku oli vähän räväkkä, mutta nyt tässä puolivälissä jo aivan soivopeli. Helppo, mukava lähestyä. Ja makupuolelta, jos lähdetään erottelemaan jotain makuja, niin aika yllättävä salmiakki, pikkasen hunajaa. Eli tietynlaista makeutta löytyy. Ja aivan taka-alalla, jos joku on käynyt saunassa joskus ja heittänyt eukalyptusaromia, niin se mikä siitä tulee, niin siitä sellainen 1%. Eli aavistus. Jos meikäläinen tekee viskipaukun tai jopa Jack Daniels kolla paljon juomaa tulee, se on seitin ohut siivu, niin tämä aavistus on paljon pienempi vielä siitä. Mutta kaiken kaikkiaan tosi miellyttävä positiivinen kokemus. Hyvä sikari, mutta joku selittämätön asia jättää sen verran kylmäksi, ettei niin kuin, ei varmaan jää ihan täysin mieleen, mutta silti hyvä. Mutta sen verran tästä jää mieleen, että joskus jos jossain ulkomaillakin, vaikka esimerkiksi olen sikarikaupassa, ja tuossa on Dry Estate tai Herrera Esteli nimenomaan sarjaa tältä valmistajalta, niin veikkaan, että joku koeyksilö lähtee mukaan, mutta tämä on just taas tätä tällaista, että jos löytyy joku tosi hyvä pölli, sanotaan, että silloin aikanaan, kun ensimmäisen partakas D4 poltin, niin oli aivan selvä, että niitä täytyy hankkia lisää. Mutta tää on tällaista. Katsotaan tuossa loppuun ja veikkaan, että ihan hyvät pisteet lähtee. Tällä hetkellä arvio on, sanotaan, että siellä 7-8 välillä. Mutta loppu näyttää, mennäänkö yli 8. Sikaari on tullut tiensä päin ja nyt täytyy sanoa, että oli aika hyvä pölli kyllä. Tämä ei ehkä ole se aloittelijoiden ensimmäinen pölli tai toinen. Tai vähän riippuu tietysti siitä, minkälainen oma maku on, mutta tämä ei ollut kuitenkaan se maailman vahvin sikari, mutta jotenkin tässä oli sellaista tiettyä rotia, jota varmaan aloittelija saattaa kavahtaa. Itse ehkä olisin sittenkin toivonut vähän vahvempaa elämystä vielä, mutta tämä oli oikein hyvä, vahva, silti samalla rento, lepposa, mukava ote, tasapaksu, no laadukkaan tuntunut, ihan jees. Heitetään pisteeksi täällä semmoinen 7.80, että nyt oli laatupölli kyllä kyseessä, ei voi muuta sanoa. Laatua koko rahalla ja helppo lähestyä. Ei tervaa, ei teknisiä ongelmia, ei mitään valittamista. Välillä vähän ehkä pikkasen keskeneräistä makuu jopa liian tunkkasta. Mutta näin loppuun kohti varsinkin, niin vaikka tää on lämmin, niin maku on hyvä. Ei ole mitään ylimääräisiä pippureita tai muita vahvoja romita. Mutta eihän tästä voi muuta kuin tykätä. Se on kiva asia, että syystä tai toisesta katsoit tämän videon. Se on kuitenkin nyt loppunut, tämän videon. Kiitos, että katsoit ja näemme taas seuraavalla. Moi!